Jaha, täällä maestro sytyttelee. Ei syttynyt. Mennä syttyy millä? No nyt läks. Pala! Ei nyt vaan saa tuosta. Älä ammu itseäs suuhun sitten. Aha. Sitten sydätään toinen. Eikö molemmat meni? Aika makea. Hyvin tuli savu kyllä. Sulla on välkkyvä teili. Aika makea. Hei, hyvää uutta vuotta. Toinen lapakin pimeä. Se oli kalmasta. Se sammu. En mä tiedä, siihen ei tuu valoa vaan.